Nee. Tässä on se, niin kato tämä jousi ei jaksanut puristaa tää jousi. Niin mä tein silleen, että täällä ne painan kaasun pohjasta ja hirttää, niin tai ois hirttänyt, niin meikä aina sitten tosta veti, sitten taas noin. Sitten, no, nythän se niinku, kato, katso. Nyt sillä on kaasu pohjassa. Nythän tää niinku ei hirtä enää niin paljon, niin kuin se joskus silloin hetki sitten hirtti. Ja sitten ne jakoketju on täällä puolella. Niin se on semmonen. Ja sitten kun pitää, niin tämä ilmanputsari, niin tää, jos ei tätä ottaisi, niin sitä pitää pikkasen siinä kättä siinä. Se toimii oikein hyvin. Ja sitten kun pistää ton tai jonkun, se vähän meinaa, se alkaa huutamaan ja kaikkia. Tässä on vähän huonompi tuo. Mutta onhan tämäkin nyt ihan hyvä. Tähän seuraavaksi. Siitäkin voisi tehdä pikkusen tämmösen shorts-videon. Tai tämmösen. Vois pikkusen tehdä shorts-videota tosta aiheesta. Tästä kaasin korjusta ja näistä. Ja mulla ei siis oo tosiaan jarruja tossa. Pitää laittaa etujarru ja jarrupalat niin ihan huonot. Niin voi näyttää vähän ääniä. Vähän soundcheckaa, kun mä saan tän käyntiin. Ai niin, ootpa. Pitää aina. Mukaan se oli. Niin, tähän lähtee ykköselle. Oho, mitähän se oli? Ai joo, mulla on vaihe päällä. No ei se voi lähteä ykköselle, jos mulla on vaihe päällä. Tänne ykköselle voi. Oi Sigma. Ei vieläkään. Ei vieläkään. Se on niin herkästi menee kakkoselle. Ei.